Mies, joka istutti puita. Monta vuotta sitten lähdin pitkälle patikkamatkalle Alppien reunamille, harvojen tuntemille ikivanhoille vuorille, jotka työntyivät Etelä-Ranskaan Provencen maakuntaan. Siihen aikaan tuo karu ylämaa oli pelkkää yksitoikkoista nummea, eikä 1300 metrin korkeudessa kasvanut muuta kuin laventelia. Kävelin seudun poikki sen leveimmästä kohdasta, ja 3 päivää kuljettuani olin autiomaassa. Leiri ydin hyljättiin kylään. Vesi oli loppunut edellisenä päivänä, oli löydettävä lisää. Puoliksi sortuneiden talojen rykelmä toi mieleen repeytyneen mehiläispesän. Arvelin, että siellä on ainakin joskus ollut kaivo tai lähde. Kaivo löytyi, mutta se oli kuivunut. Tuulen ja sateen jyrsimät, katottomat talot ja pieni kappeli lahoine kellotapuleineen nojasivat toinen toisiinsa kuin elävässä kylässä, mutta elämä oli niistä paennut. Oli pilvetön kesäkuinen päivä. Mutta Ylängön viima oli raju ja kylmä. Tuuli ulvoi tyhjissä taloissa kuin kesken syönnin häirytty villipeto. Oli pakko jatkaa matkaa. Viisi tuntia käveltyäni olin yhä ilman vettä, enkä voinut kuvitella, mistä sitä edes saattaisi löytää. Kaikkialla oli yhtä kuivaa ja kasvoi samoja sitkeitä ruohoja. Hyvin kaukana, näinkö oikein, häämötti jokin tumma ja pysty. Ehkä se oli puu. Varmuuden vuoksi kuljin sitä kohti. Se oli paimen. Hänen ympärillään lepäsi 30 lammasta kuumassa maassa. Hän antoi minun juoda kurpitsapullostaan. Sitten hän vei minut tasangon notkelmassa sijaitsevaan lammastarhaansa. Vesi, joka oli erinomaista, oli peräisin syvästä luonnonlähteestä, jonka ylle hän oli rakentanut alkeellisen vintturin. Yksineläjien tapaamies oli kovin hiljainen. Mutta hän oli varma itsestään ja varmuudessaan tyyni ja luottavainen. Se tuntui jollakin tapaa oudolta tässä epäviranomaisessa ympäristössä. Hän ei asunut Lampolassa, vaan oikeassa kivitalossa. Selvästi näki, mitkä osat hän oli itse korjannut rauniotalosta. Katto oli tiivis ja ehjä. Lappeisiin iskeytyvä tuuli ravisutti kattotiiliä. Ääni muistutti hiekkaan iskeytyvää aaltoa. Sisällä oli siistiä. Astiat oli pesty, lattia lakaistu, haulikko öljytty. Keittopata höyrysi tulella. Huomasin myös, että mies oli ajanut partansa
Yksikään nappi ei repsottanut ja vaatteet oli paikattu niin huolellisesti, että työn jälki oli melkein näkymätöntä. Hän jakoi keittonsa minun kanssani. Tarjosin hänelle tupakkaa, mutta hän ei polttanut. Koira oli isäntänsä kaltainen, ystävällinen, mutta ei mielevä. Sovittiin, että jäisin yöksi. Lähimpään kylään oli kahden päivän taival. Tiesin kyllä, millaisia seudun harvat kylät olivat luonteeltaan. Kyliä oli 4-5 matkan päässä toisistaan. Kukkuloiden rinteellä valkotammivesakkojen ympäröiminä kärryteiden päätepisteessä. Kylissä asui puunhakkaajia ja miilunpolttajia. Kenenkään elämä ei ollut näillä main helppoa. Ilmasto koetteli kesät, talvet ja olosuhteiden pakosta vieressä asustavat perhekunnat tuskin jaksoivat siirtää toisiaan. Eristyneisyys ruokki kaunaa. Sammumaton halu paeta kovaa kohtaloa sai heidät kasvattamaan kunnianhimoisia toiveita. Miehet kuljettivat puuhilta kaupunkiin asti ja palasivat takaisin. Toivon ja pettymyksen seuratessa toistaan ja uudestaan vahvimmatkin luonteet lannistuivat. Naiset rakastivat toraa. Kaikesta kilpailtiin. Siitä kuka saa hiiltä ensin myydyksi, kuka saa kirkossa parhaat penkit. Niin hyveissä kuin paheissakin oli toiset yritettävä voittaa. Ja raivoissa kilpailu jatkui loppumattomiin. Kaiken lisäksi alati ujeltava tuuli kävi ihmisten hermoille. Tapahtui itsemurha-aaltoja tai ihmiset tulivat hulluiksi ja ryhtyivät murhatöihin. Paimen haki esiin pienen pussin ja kaatoi pöydälle kasan tammenterhoja. Hän tutki niitä yhtä kerrallaan hyvin huolellisesti ja erotteli hyvät huonoista. Minä polttelin piippuani, kysyin voisinko auttaa, mutta mies vastasi, että tämä oli hänen työtään. Kun näin, miten äärimmäisen tarkasti hän tehtävänsä suoritti, en tyrkyttänyt apuani. Sen enempää emme puhuneet. Kun kelvollisten kasassa oli tarpeeksi terhoja, hän jakoi ne 10 ryhmiin. Samalla hän tarkasteli niitä erintistäkin huolellisemmin ja pani sivun sellaiset, joissa oli halkeamia tai jotka olivat muita pienempiä. Kun hänellä oli koossa 100 täydellistä tammenterhoa, hän lopetti ja meni nukkumaan. Merkillinen syvä rauha tuntui ympäröivän tuota miestä. Seuraavana aamuna pyysin saada jäädä vielä päiväksi hänen luokseen. Hänestä pyyntöni oli aivan luonnollinen. Tai minusta tuntui, että mikään ei häirinyt hänen rauhaansa. Ei minun ollut välttämätöntä jäädä lepäämään päiväksi, mutta olin kiinnostunut. Halusin tietää miehestä enemmän. Paimen päästi lampaat ulos tarhasta ja johti ne laitumelle. Ennen lähtöään hän oli liuottanut valikoituja tarkkaan laskettuja terhojaan vesiämpärissä. Huomasin, että hänen sauvansa oli rautatanko, peukalon paksuinen ja olankorkuinen. Kuljeskeni hitaasti muka jouten ja seurasin paimenta. Hänen laitomensa oli kukkulan alarinteessä laakson pohjalla. Hän jätti lauman koiran vahdittavaksi ja kiipesi rinnettä sinne, missä seisoin. Pelästyin, että hän tulisi moittimaan minua uteliaisuudestani, mutta ei suinkaan.
Hän tuli minua kohti, koska olin hänen reitillään. Hän pyysi minua mukaan, ellei minulla ollut parempaa tekemistä. Hän oli matkalla Kukkulan laille 200 metriä ylemmässä. Päästyään perille, hän työnsi rautasauvan maahan, ja sen tekemään koloon hän pudotti terhon ja peitti sen. Hän istutti tammia. Kysyin, oliko se hänen maataan. Ei ollut, hän vastasi. Tiesikö hän, kenen se oli? Ei. Hän arveli, että maa kuului kunnalle tai seurakunnalle tai kenties jollekin suvulle, joka ei tehnyt sillä mitään. Häntä ei kiinnostanut se, kuka maan omisti. Kun olimme nauttineet päiväaterian, hän alkoi taas valikoida terhoja. Varmaankin olin aika sinnikäs kysymyksissäni, koska hän suostui vastailemaan. Jo 3 vuotta hän oli istuttanut puita tällä harvaan asutulla seudulla. 100 000 terhoa hän oli istuttanut. 100 000:sta 20 000 oli noussut taimelle. Niistä 20 000:sta puolet oli tuhoutunut jyrsijöiden ravinnoksi tai jonkin muun tutkimattoman kohtalon oikun vuoksi. Jäljelle jäi siis 10 000 tammea kasvamaan paikkaan, missä aikaisemmin ei ollut ollut mitään. Mietin miehen ikään, selvästikin yli 50, arvelin. 55 hän kertoi. Hänen nimensä oli Elzear Bouffier. Hänellä oli ollut maatila alhaalla tasangolla, sitä hän oli ikänsä viljellyt. Sitten häneltä oli kuollut poika ja sen jälkeen vaimokin. Hän oli vetäytynyt yksinäisyyteen tänne vuorille ja eli hiljaiseloa lampaittensa ja koiransa parissa. Hän oli tullut siihen johtopäätökseen, että maa kuoli, koska ei ollut puita. Ja koska hänellä ei ollut kiireellisempää tehtävää, hän oli päättänyt korjata asiantilan. Nuoruuden innossani minä kuvittelin tulevaisuuden olevan vain oman onneni etsintään. Sanoin, että 30 vuodessa hänen 10 000 puutansa olisivat jo suuremmoisia. Mies vastasi yksinkertaisesti, että jos Jumala soisi hänelle pitkän iän, hän ehtisi istuttaa niin paljon enemmän puita, että nämä 10 000 olisivat kuin pisara meressä. Hän tutki myös pyökin istutusta. Hänellä oli talonsa vierellä tarha, jossa hän kouli terhoista istuttamiaan pyökin taimia. Ne kasvoivat hyvin. Hän oli suojannut ne lampailtaan. Hän suunnitteli myös koivojen kasvattamista alarinteillä, missä maanpinnan alla oli kosteutta. Seuraavana päivänä sanoimme hyvästit. Vuotta myöhemmin alkoi ensimmäinen maailmansota ja minä vietin 5 vuotta armeijassa. Jalkaväkisotilailla ei juuri ollut tilaisuutta ajatella puita. Sodasta palattuani minulla oli jäljellä vähäinen kotiuttamisraha ja kaipuu päästä hengittämään puhdasta ilmaa. Ilman sen kummempaa ennalta harkittua ajatusta hakeudun tielle, joka johti tuolle autiolle seudulle. Siellä ei ollut mikään muuttunut, paitsi että aution kylän takana kaukaisuudessa häämätti jotakin harmaata usvaa, joka maton lailla verhosi ylänköön. Edellispäivänä olin jo muistellut paimenta, joka istutti terhoja. 10 000 tammea ajattelin, ne tarvitsevat paljon tilaa.
5 vuoden aikana olin nähnyt niin monen ihmisen kuolevan, että ilman muuta kuvittelin Elsear Puffien kuolleen. Kun itse on 55-vuotias, tuntuu niin ikälopulta, ettei sellaisella muuta virkaa olekaan kuin kuolla pois. Mutta hän ei ollut kuollut. Hän oli vaihtanut alaa. Lampaita oli enää jäljellä 4, mutta hänellä oli 100 mehiläispesää. Hän oli luopunut lampaista, koska ne vaaransivat hänen istutuksensa. Sotaan hän ei ollut kiinnittänyt mitään huomiota. Hän oli istuttanut puita. Vuonna 1910 istutetut tammet olivat nyt 10-vuotisia ja korkeampia kuin paimen tai minä. Se oli vaikuttava näky. Olin aivan sanaton. Hän ei muutenkaan ollut puhemiehiä, joten kuljimme hiljaisena koko päivän hänen metsässään. Kolmiosainen metsä oli 11 kilometriä pitkä ja leveimmältä kohdaltaan 3 kilometriä. Kun ajatteli, että se oli syntynyt tämän yhden miehen käsien ja sielun voimasta ilman minkään koneen apua, ymmärsi, että ihmiset voivat olla yhtä tehokkaita kuin Jumala muussakin kuin hävitystyössä. Hän oli toteuttanut haaveensa. Olankorkuiset pyykit, jotka jatkuivat horisonttiin asti, olivat siitä todistuksena. Tammet olivat vahvoja, eivätkä enää jyrsijöiden armoilla. Kohtalonkin olisi pitänyt turvautua pyörrymyrskyyn tuhotakseen tämän miehen luomuksen. Hän esitteli ihastuttavan koivumetsän, se oli 5-vuotias. Istutettu siis vuonna 1915, jolloin minä taistelin Verdunissa. Koivikoille hän oli varannut alarinteet, joilta aivan oikein oli löytynyt vesisuonia maanpinnan alta. Puut olivat kuin nuorukaisia, herkkiä ja itsevarmoja. Hänen aloittamansa luomistyö tuntui etenevän omaan rataansa ketjureaktion tavoin. Mutta Elsear Puffier ei vaivannut päätään sellaisilla ajatuksilla. Hän vain jatkoi sinnikkäästi yksinkertaista työtään. Kun palasin rinnet alas kynän läpi, näin, että ammoin kuivuneessa puron uumissa virtasi vesi. Hyvin kauan sitten purot olivat olleet täynnä vettä. Jotkut rinteiden hyljätyistä kylistä oli rakennettu muinaisten gallialais-roomalaisten kylien paikalle, joista oli raunioita jäljellä. Arkeologit olivat löytäneet kaivauksista kalastusvälineitä, vaikka meidän aikamme ihmiset joutuivat poraamaan syviä kaivoja vettä saadakseen. Tuuli oli kuljettanut kasvien siemeniä, jotka olivat itäneet kosteudessa. Purojen varsilla oli kasvanut pajukkoa ja kaislikkoa, ja vähitellen niityt, kedot ja kukkaset olivat palanneet. Mutta muutos oli tapahtunut niin vähitellen, ettei se ollut ketään kummastuttanut. Metsästäjät, jotka samasivat näille main jänis- ja villisikajahdissa, olivat kyllä nähneet kukoistavat uudet metsät, mutta kuvitelleet niitä luonnon omaksi aikaansaannokseksi. Niinpä kukaan ei puuttunut yksinäisen miehen metsänistutustyöhön. Jos joku olisi sellaista aavistanut, varmasti asiaan olisi puututtu. Mutta kuka olisi kylissä tai valtion virastoissa kuvitellutkaan sellaista jalomielistä vapaaehtoista raadantaa yhteisen hyvän eteen? Vuodesta 1920 lähtien kävin joka vuosi tapaamassa Elsear Puffier. Koskaan en nähnyt häntä heikentyneenä tai epäilyksen vaivaamana. Silti herra tietää, hän oli varmasti kokenut aikoja, jolloin itse taivas tuntui olevan häntä vastaan. Tulee vain mieleen, että onnistuakseen niin hyvin ihmisen on täytynyt kokea myös tappioita. Ja ennen kuin kestävä intohimo saavuttaa voiton, on täytynyt käydä monta kamppailua epätoivon kanssa. Jotta edes hiukan käsittäisimme hänen harvinaista luonteenlaatuaan,
On vielä muistettava, että hän teki työtään täydellisessä yksinäisyydessä. Niin yksin, että elämänsä lopulla hän oli unohtanut, miten puhutaan. Tai ehkä hänellä ei ollut mitään tarvetta puhua. Vuonna 1933 hänen luokseen ilmestyi muuan ällistynyt metsänvartija ja kielsi häntä koskaan sytyttämästä avotulta, ettei hän aiheuttaisi vaaraa luonnon metsälle. Lapsenuskoinen metsänvartija mainitsi, että ensimmäistä kertaa elämässään hän näki metsän, joka oli aivan itsestään alkanut kasvaa aukeille rinteille. Vuonna 1935 oikein virkamiesvaltuuskunta saapui tutkimaan luonnonmetsää. Siihen kuului maa- ja metsätalousministeriön korkea virkamies, kansanedustaja ja joukko asiantuntijoita. Pidettiin puheita, päätettiin tehdä asialle jotain, mutta onneksi mitään ei tehty paitsi yksi järkevä päätös. Metsä julistettiin valtion suojelualueeksi ja miilunpolttajilta kiellettiin sinne pääsy. Nuoren, terveen metsän kaunius ei voinut olla vaikuttamatta. Se lumosi jopa kansanedustajana. Yksi valtuuskunnan vanhemmista metsänhoitajista oli ystäväni. Selitin mysteerin hänelle. Seuraavalla viikolla läksimme kaksin etsimään Elzear Bouvierta. Löysimme hänet työnsä uppoutuneena 20 kilometrin päässä paikasta, jossa valtuuskunta oli vierailut. Ei tuo metsänhoitaja turhaan ollut ystäväni, hän ymmärsi asioiden arvon. Annoin Elzearille tuomiseksi kananmunia. Jaoimme eväät keskenämme ja vietimme monta tuntia vaitonaisena maisemaana syventyneenä. Kuusi, 7 metriä korkeat puut peittivät rinnettä, jota olimme kulkeneet. Muistelin, miltä seutu oli näyttänyt vuonna 1913, millainen erämaa se oli ollut. Vanhuksen rauhallinen ahkerointi ja Ylängön raikas silmä ja ennen kaikkea hänen mielentyyneytensä olivat antaneet hänelle ainutlaatuisen terveyden. Hän oli atleetti Herran armosta. Montakohan hehtaaria vanhus vielä ehtii istuttaa, mietin. Ystäväni teki yhden ainoan huomautuksen siitä, millaista puustoa maa parhaiten ruokkisi, mutta jätti aiheen sikseen. Paras olikin, hän jälkeenpäin sanoi minulle, sillä se mies hän tietää siitä paljon enemmän kuin minä. Tunnin käveltyämme ystäväni lisäsi mietittyään ajatusta koko matkan. Se mies tietää enemmän kuin kukaan muu. Hän on keksinyt loistavan keinon olla onnellinen. Vain kerran metsän olemassaolo joutuu juhatuksi toisen maailmansodan aikana. Tuolloin autoissa oli häkäkaasuttimet ja puusta oli pulaa. 1910 istutettuja tammia alettiin kaataa, mutta metsä oli liian kaukana käyttökelpoisista teistä ja hakkuut lopetettiin kannattamattomina. Paimen ei tiennyt siitä mitään. Hän oli 30 kilometrin päässä kaikessa rauhassa puuhissaan ja sivuutti toisen maailmansodan aivan kuten oli sivuuttanut ensimmäisenkin. Tapasin Elzear Bouvieren viimeisen kerran kesäkuussa 1945. Hän oli 87. Olin lähtenyt matkaan entistä reittiäni, mutta nyt huolimatta sodan jälkeisestä sekasorrosta Dirans joen laaksosta kulki linja-auto vuorelle. Syytin matkan nopeutta siitä, etten enää tunnistanut nuoruuden patikkaretkieni maisemia. Vasta kun näin tienviitassa tutun kylän nimen, saatoin uskoa, että olin todellakin samalla seudulla, jonka olin nähnyt niin hylättynä ja autina. Jäin bussista Vergonissa.
Vuonna 1913 kymmenkunta taloa käsittävässä kylässä oli asunut 3 ihmistä. He karttoivat muukalaisia ja elivät toisiaan vihaten. Pyysivät ansoilla riistaa elannokseen. Nyt oli kaikki toisin. Ilmakin oli muuttunut. Raan ja tuiman viiman sijasta minua tervehtinyt lempeä tuuli, joka oli tuoksuja tulvillaan. Kukkuloilta kantautui kuin virtaavan veden kohinaan. Se oli metsä, jossa tuuli. Vielä enemmän hämmästyin, kun kuulin oikeaa veden solinaa. Huomasin, että kylään oli rakennettu kaivo. Ja miten liikuttavaa, sen viereen oli istutettu lehmus uudesti syntymisen vertauskuvan. Muillakin tavoin Vergon osoitti merkkejä työstä, jota toivo rakentaa. Toivo oli palannut elämään. Rauniot oli raivattu ja sortuneet seinät purettu pois. Uusia valkeiksi rapattuja taloja ympäröivät puutarhut, joissa vihannekset ja kukkaset kasvoivat sulassa sovussa. Kaalit ja ruusut, sipulit ja leijonankidat, sellerit ja vuokot. Kylä oli nyt paikka, jossa teki mieli asua. Vergonista jatkoin jalkaisin. Vasta taakse jäänyt sota ei ollut sallinut elämän kukoistavan niin kuin se olisi voinut kukoistaa. Mutta Lazarus oli noussut haudastaan. Vuoren alarinteillä näin pieniä ruis- ja ohrapeltoja ja kapeissa laaksoissa laidunmaat olivat vehmaan vihreät. Ei kestänyt kuin 8 vuotta sitä eteenpäin, kun koko seutu loisti terveyttä ja hyvinvointia. Siinä missä 1913 oli ollut raunioita, oli nyt siististi rapattuja maataloja onnellisen, miellyttävän elämän merkkejä. Ikivanhat lähteet, joita metsän pidättelemät sateet ja lumet ruokkivat, ovat alkaneet jälleen pulputa. Talojen lähistöllä vaahteralehdoissa lähtien vesi kastelee minttuketoja. Kylät on pikkuhiljaa rakennettu uudelleen. Tasangoilta, joilla maa on kallista, on tullut väkeä tänne, ja nuoruus, tarmokkuus ja seikkailumieli ovat luonneet uuden ilmapiirin. Tiellä näkee miehiä ja naisia ja lapsia, jotka nauraen iloitsevat maalaiselämän nautinnoista. Jos lasketaan yhteen entiset asukkaat, joita ei uuden rauhan ja vauraiden tilassa tuntisikaan, ja uudet tulokkaat, yli 10 000 henkeä saa kiittää onnestaan Elzea Bouffierta. Ajatellessani, että yksi mies, yksi ruumis, yksi sielu riitti tekemään tästä autiudesta Kaanaan maan, tajuan, että ihmisen osa voi olla todella ihmeellinen. Ja kun ajattelen, millaista intohimoista päättäväisyyttä, tinkimättömyyttä ja mielen jaloutta tarvittiin tämän päämäärän saavuttamiseksi, minut valtaa suuri ihailu vanhaa oppimatonta paimenta kohtaan, joka teki itse Jumalan veroisen työn. Elzea Bouffier kuoli rauhallisen kuoleman Pannonissa vuonna 1947.